Ollaan nyt Saaran kanssa vanhassa metsässä ja kerrotko, että mitä täällä näkyy ja mikä tässä on tausta? No, me ollaan nyt ympäristötukikohteella. Okei. Eli viime vuonna on tähän kohteelle tehty ympäristötuki. Ja perusteena sille ympäristötuelle oli, niin kuin näkyy tässä, niin tämä on vanhaa metsä. Ja täällä on lahopuustoa kohtuullisen paljon. Ja sitten tuolla notkossa on puro. Joo, eli ympäristötuki tarkoittaa sitä, että tämä ei hakata, vaan tähän on tehty määräaikainen suojelusopimus, eikö niin? Nimenomaan niin. Ja maanomistaja on vapaaehtoisesti tämän suojelun ja saa siitä sitten korvausta. Kyllä, eli 10 vuodeksi on sitouduttu pitämään tämä metsä tässä kunnossa, kun se nyt tällä hetkellä on. Ja tokihan tämmöinen vanha mehtä, niin se kehittyy sen 10 vuoden aikana vielä eteenpäin. Että luultavasti lahopuustosuutta lisääntyy ja tästä tulee vielä parempi kohde kuin mitä se tällä hetkellä on. Hmm. Ja nämä on niitä nimenomaan niitä metsäohjelman rahoitusmalleja, eikö vaan? Nämä on niitä. Eli tämä ympäristötuki haetaan Metsäkeskukselta. Se on tällä hetkellä Kemera-tuki nimeltään. Ja sitten on mahdollista hakea myös pysyvän suojelun kohteita. Okei. Jotka haetaan sitten ELY-keskukselta. Ja ne on niitä metson pysyviä suojeluita. On olemassa myös 20 vuoden määräaikaisia mahdollisuuksia, mutta niitä taitaa saada periaatteessa vaan noihin semmoisiin kohteisiin, missä kenties se suojelustatus ehkä muuttuisi parinkymmenen vuoden aikana. Niin. Esimerkiksi liito-oraava kohteita. Tai oliko se nyt siinä ELYn siinä pysyvässä suojelussa, niin jääkö se maapohja maanomistajalle? Se on joko tai. Voi jäädä. Kyllä. Voi jäädä. Niin. Silloin se on, että perustetaan yksityinen suojelukohe ja maapohja jää metsäomistajalle ja sitten se puusto on niin kuin myyty. Okay, mutta sitten voi myös tehdä ihan tilakaupan ELY-keskuksen kanssa valtiolle, eli silloin menee myös maapohja. Joo. Sittenhän meillä on vielä vaihtoehtona, jos ei täyty nämä rahoitusohjelmien ehdot, niin tämä luontoarvot.fi. Kesällä 22 lanseerattu ja nyt syksyllä 23 sitä lähdetään vielä jatkokehittämään. Eli se on tämmöinen nettiportaali, osto- ja myyntipalsta, missä voi metsäomistaja asettaa myyntiin semmoisia kohteita, mitkä sisältää luontoarvoja. Ne voi olla ennallistamista, soihin ja turvemaihin liittyviä kohteita, säästöpuihin liittyviä juttuja tai sitten erilaisiin palveluihin liittyviä juttuja. Siellä voi vaikka laitella telkänpönttöjä ja sitten hakea niihin rahoitusta. Eli erittäin mielenkiintoinen juttu. Ja siellä voi sitten kuka tahansa meistä kansalaisista tai yrityksistä tai kaikki voi osallistua tähän monimuotoisuuden edistämiseen. Ja sitä kautta myös laajennetaan sitä rahoituspohjaa, että se ei ole nyt sitten pelkästään niin kuin valtion ja yhteiskunnan rahoitusta. Ja siinähän on se hyvä puoli sitten, että kun eihän kaikki kohteet saa ympäristötukea tai ei kaikki kohteet käy ja kelpaa siihen metsosuojeluun, niin sitten on myös tämmöisiä vaihtoehtoja, joissa voi olla muita arvoja. Sepä juuri. Se voi olla niin kuin lähellä metsäkohdetta, mutta kuitenkaan rahoituskriteerit ei täyty, mutta sinne voi löytyä sitten rahoitus tältä niin sanotusti vapailta markkinoilta. Aivan. Tosi hieno homma. Jaha, kävelläänkö me tuonne? Mennäänkö katsomaan puroa? Siinä puro solisee ja kun tämä puro on nyt sitten niin kuin ytimenä tässä ympäristötukikohteessa. No vai onko se kokonaisuus, että tässä on niin kuin vanhaa metsää ja puroa? No se on sillä tavalla kokonaisuus, että tämä puro on se ensimmäinen juttu, jota katsotaan. Luonnontilainen puro, jota ei ole perattu eikä kaiveltu. Ja sen lisäksi tietysti niin täytyy olla tämä suojakaista sen puron molemmilla puolilla. Käytännössä oikeastaan käsittelemätön puusto, mielellään semmoinen puusto, että siinä on eri latvuskerroksia. Ja sen takia juurikin, että tämä kosteusolosuhteet tässä puron varrella sitten säilyy. Joo. Entäs lahopuusto? Lahopuusto on aina ekstra. Plussaa, se on plussaa. Että voi olla tämmöinen ympäristötuki- tai suojelukelpoinen puro, jossa ei ole näin vanhaa metsää kuin mikä tämä on. Voi olla nuorempaakin puusto, mutta yleensä se on sitten peitteistä.
Mutta tässä tietysti yhdistyy monta erilaista hirveän tärkeää asiaa, että on se luonnonpuro, on se tässä tapauksessa vanha puusto. Siinä on eri puulajeja, eri kokoisia puita ja sitten sitä lahopuustoa, joka on hirveän tärkeä asia. Onko tässä jotakin opaskasveja semmoisia niin kuin tämmöiselle kohteelle ominaisia, mitkä voisi niin kuin herätellä ajatuksia, että nyt ollaan arvokkaalla kohteella? Joo, yleensähän tämmöisellä just niin kuin pienvesien läheisyydessä, niin se kasvillisuus, just tämä kenttäkerroksen kasvillisuus on vähän erilaista kuin mitä se tuolla muualla metsässä on. Että korpi-imarretta on, sitten tietysti niin kuin saniaisia, hiirenporrasta, metsäalvejuurta, vadelmaa on täällä. Erilaisia kasveja kuin mitä tuolla sitten sanotaanko 15-20 metrin päässä taas muuttuu kasvullisuus. Eli semmoinen toisaalta niin kuin pienialainen ympäristöstä erottuva on se kohde, eikö vaan? Kyllä, näin. Joo. Tämä on hyvä määritelmä. No niin, tämä on oikein hyvä määritelmä. Joo. Muistatko tämän pinta-alan, paljonko on tämä koko ympäristötukipinta-ala tässä? Tämä ympäristötukipinta-ala on pikkusen vajaa 2 hehtaaria. Okei, joo. Ja tässä nimenomaisessa kohteessa on se hyvä puoli, että tämä sama metsäomistaja pari vuotta aikaisemmin sitten haki ELY-keskuksen kautta pysyvään metsäsuojeluun tuolta yläjuoksulta 4 hehtaaria. Okei, joo. Eli tämä nyt yhdistyy pysyvän suojelun alueeseen, siellä myös vanhaa metsää ja puro, ja sitten tähän määräaikaiseen ympäristötukikohteeseen. Joo, no sehän on hieno. Hei, miten vielä sitten se Helmi-ohjelma? Helmi-ohjelma on ehkä niin kuin tässä tällä yksityismetsätalouden puolella vieraampi, mutta on ymmärtänyt, että Helmi-ohjelmassa voi tulla ainakin näitä soitteennallistamishankkeita. Joo, Helmi-ohjelma on uudempi, se on tullut vasta pari vuotta sitten voimaan ja koskee nimenomaan esimerkiksi suoalueiden ennallistamisia, entisten ojitusalueiden ennallistamisia, lähteiden, purojen ennallistamisia. Niin. Helmi-ohjelmaan kuuluu myös muun muassa rantojen tai vesilintualueiden kunnostamista niin. Ja hoitamista. Ja jotakin metsäkohteitakin siellä, että jotakin se Helmi-ohjelma mahdollistaa myös metsäomistajille, yksityisille metsäomistajille. No se mahdollistaa ne työt, eli ne kunnostustyöt ja hoitotyöt. Joo. Tulee sieltä. Ja siellä haetaan tämmöisiä, olen ymmärtänyt, että tämmöisiä isompia Helmi-keskittymiä monesti siellä voi olla sitten vaikka kunta tai kaupunki tai metsähallitus tai sillä tavalla, että mutta siellä voi sitten alueelle sattua myös yksityismaita, että kaikenlaisissa niin kuin ennallistamiseen liittyvissä asioissa niin varmaan kannattaa selvitellä myös se Helmi-rahoitusmahdollisuus. Kyllä, ilman muuta. Ja just niin kuin pysyvän suojelun metso ja sitten tämä Helmi-ohjelma, niitä hallinnoi ELY-keskus. Joo. Mutta varmaan metsähoitoyhdistyksen kautta saa apua siihenkin, että kyllä. Löytää sitten sieltä ne oikeat kanavat ja henkilöt. Kyllä, metsähoitoyhdistyksestä kannattaa aina kysyä.